rauhoituu. Mä oon aina rauhalla. Suovaa. Sä oot vähän tylsä kuvattava. Mitä musta mun vielä tehdä? Ei, Leena, tää ei oo mikään pornovideo. Mitä tehdään, hei? Ei nyt oikeesti. Apua. Ei vähän mulle tyhmä. Mä otan tähän patterit ja mä otan jo mukaan. Se näkyy vähän paljon. Se on niin viiso. Mä tiedän sen. Hyvä,